Matti ja Teppo terassilla. On huhtikuinen iltapäivä Helsingin kalliossa. Aurinko paistaa kirkkaasti, mutta lämpömittari näyttää vain 5 astetta ja tuuli on kylmä. Matin urheilullinen naapuri Teppo on ehdottanut, että he menevät pubiin juomaan kevään ensimmäiset terassioluet. Matti on pukenut päälleen lämpimän sinisen villapaidan, mutta hänellä on silti kylmä. Miehet seisovat paikallisen pubin ulkopuolella. Osa 1. Sisälle vai ulos? Meinaat sä Teppo oikeasti, että mennään Terdelle? Täällä tuulee aika kovaa. Totta kai! Aurinko paistaa ja taivas on sininen. Kevään ensimmäinen terassiolut on tärkeä perinne. Mutta täällä on vain 5 astetta lämmintä. Mä tulen aivan varmasti kipeäksi. Älä ole nynny, Matti. Laitetaan vaan takit kunnolla kiinni. Istutaan tuonne nurkkaan. Siellä ei tuule. Tärkeät sanat. Meinaat sä oikeasti, että mennään Terdelle? Meinaat sä, eli meinaatko sinä? Meinaat sä mennä huomenna töihin? Terde eli terassi. Suomalaiset rakastavat istua Terdellä kesällä. Perinne. Terassikauden avaus on kevään perinne. Nynny. Älä ole nynny. Ei täällä ole liian kylmä. Osa 2. Tilaaminen ja maksaminen. Selvä. Etsi sä meille pöytä. Mä voin käydä tilaamassa juomat sisältä tiskiltä. Mitä sä otat? Mä otan ihan tavallisen hanaoluen. Ison, kiitos. Mä voin tarjota tällä kertaa. Sä tarjosit viimeksi, kun me oltiin kahvilla. Okei, reilu peli. Ota mulle myös jotain pientä suolaista, jos siellä on. Esimerkiksi pähkinöitä. Homma selvä. Mä tulen ihan pian takaisin. Tärkeät sanat. Tiski. Matti tilaa juomat sisältä tiskiltä. Hanaolut. Otan 1 ison hanaoluen, kiitos. Tarjota. Tänään on minun vuoroni tarjota. Reilu peli. Minä maksan tänään ja sinä huomenna. Reilu peli. Jotain pientä suolaista. Haluatko oluen kanssa jotain pientä suolaista? Osa 3. Työ ja jalkapallo. Matti tulee ulos juomien kanssa. Tässä, ole hyvä.
Niin katoit sä eilen Mestarien liigaa? Totta kai! Real Madrid vastaan Bayern München. Oli muuten huikee peli. Joo, siis se oli ihan sairaan jännittävä matsi. Real kavensi lopussa. Se Alexander Arnoldin syöttö oli ihan tajuton. Vähän niin kuin Beckham. Joo, se oli upea passi. Uskotko, että Real menee vielä jatkoon otteluparista? On se mahdollista. Mutta hei, arvaa miten mun kehityskeskustelu töissä meni eilen. No? Tosi hyvin. Mun pomo sanoi, että mä saan luultavasti liksan korotuksen. Tärkeät sanat. Matsi eli ottelu. Eilinen matsi oli todella jännittävä. Syöttö. Alexander Arnold antoi upean syötön. Mennä jatkoon. Uskotko, että Real Madrid menee jatkoon? Mahdollista. On täysin mahdollista, että Real Madrid voittaa. Osa 4. Miten menee Tiinan kanssa? Onneksi olkoon, Matti. Se on hieno uutinen. Entä miten menee rakkauselämässä? Oletko nähnyt Tiinaa? Joo, olen. Me oltiin toisilla treffeillä viikonloppuna. Käytiin leffassa. No, mikä fiilis? Onko ilmassa romantiikkaa? No, en mä oikein tiedä. Se on niinku mukava ja fiksu nainen, mutta mua jännittää ihan hirveästi sen seurassa. Ota rennosti vaan. Olet oma sympaattinen itsesi, niin hyvä tulee. Älä mieti liikaa. Tärkeät sanat. Niinku. Se on niinku todella mukava nainen. Fiksu. Tiina on todella kaunis ja fiksu. Ota rennosti. Älä stressaa. Ota rennosti. Niin hyvä tulee. Tee parhaasi, niin hyvä tulee. Osa 5. Pakko mennä sisälle. Joo, mä koitan. Mut hei, mun sormet on ihan jäässä. Täällä on kunnon puhuri. Totta. Aurinko meni pilveen ja nyt on kyllä aika viileetä. Mä näin eilen, kun joku tyyppi kulki shortseissa. Tää? Oikeesti? Mut hei, mennäänkö me sisälle? Jees, mennään vaan. Terassikausi on nyt virallisesti avattu. Se riittää tältä erää. Sisällä pubissa on onneksi lämmintä. Onneksi, koska mä oon
ihan jäässä. Otetaan juomat mukaan ja mennään sisälle. Tärkeät sanat. Totta. Totta. Täällä on todella kylmä. Koittaa. Mä koitan parhaani. Puhuri. Tänään ulkona käy melkoinen puhuri. Tyyppi. Kuka toi tyyppi on? Tältä erää. Tämä riittää tältä erää. Jatketaan myöhemmin.